Christmas Face. Christmas Face. Thank you.
Christmas. No niin, ja tosiaan tämmönen tosiaan kuusi tuli rakennettua tänne. Tosiaan tämän videon tarkoitus oli nyt aina toivotella hyvää joulua sille, että hyvää joulua tosiaan kaikille. Pitää kyllä muistaa, että mä oon ihan huono rakentaja, kattokaa tuota tähteä. Kun täällä ampuu. Tosiaan tämmösen kuusen tein, yritin jotenkin koristella sitä. Ehkä hajoaa kohta. Olisiko näet zombit pois? Noin, se skeletoni näki. Ei nähnytkään. Joo, täällä on sitä alla. Pitihän tänne downblockikin nyt johonkin laittaa. Toivotaan, ettei creeper räjäyttää sitä. Nyt täältä tulee taas zombeja. Joo, tosiaan. Toivottavasti piditte ja hyvää joulua kaikille ja niin poispäin. Ei muuta se sitten muuta. Se on sitten morjes ja hyvää joulua. Christmas.